elämästäsi jännitys? Tuntuuko, että tanssilattialla tanssiessasi kukaan ei huomaa sinua? Ei hätää, sillä meillä on näennäinen ratkaisu juuri sinun ongelmiisi. Se on tuote, se on elämäntapa, se on sinun tulevaisuutesi. Se on miesreppu. Täysin koreografioida tämä repun päälle laittaminen. Hyvin se menee. Ei ole mahdu sinne. Kuvitelkaa baari, tanssilattia. Naiset tulevat tanssilattialle, heittävät käsilaukkuunsa sinne keskelle, palvovat täysin oletonta objektia kuin Jumalaa, tanssivat sen ympärillä, korkokenkineen ja hienoinen hiuksineen. Miehet kiertävät tätä kehää kuin nälkiintyneet humalaiset sudet. Yrittävät löytää sieltä heikkouksia. Niitä kuitenkaan löytämättä. Mies joutuu tekemään kaiken työn. Mutta kaikki voi olla toisin. Entä jos tämän koko asetelman kääntäisi 180 astetta ja antaa muiden tulla minun luokse vuorta palvomaan? Se kaikki on mahdollista miesrepulla. Tuttavallisemmin meppu. Kuvitelkaa, sama baaritilanne. Kävelet tanssilattialle. Vähän pelottaa taas tää samaiset tiudet. Mitäs tuo täällä drinkki? Mistä mä puhun sen kanssa? Sä katot alas. Sulla on miesreppu. Sulla ei oo mitään hätää. Itsetunto kohoaa. Musiikki. Kaikki kattoo sua sillä lailla, että wow. Siis mitä tolla jätkällä on? Sä saat kaikkia hiiloksiin. Mut se ei oo sun viimeinen temppu. Sä heität sen keskelle lavaa. Hello. Mitä toi jätkä tekee? Mikä toi on? Se on miesreppu, baby. Mitä sulla on siellä sisällä? En kerro. Ihan on mystistä. Ja jos nainen ei tällä vielä lämpeä, S-hiasta miesrepusta. Miksi mä otan sinappi? En kerro. Mystistä! Mahtava keksintö! Siinä oli tuoteesittelyosuus. Ja sinänsä helppo kaikkien tehdä tämä. Vaatii vain repun, vyön ja erittäin vähän mielikuvitusta. Siinä kuitenkin miesreppu ja seuraavaksi vähän myös siis komediaa tähän, joten esitän 3 audiovisuaalista arvoitusta, joihin vaan minä tiedän ratkaisun. Isäni isot saappaat. Kiitos. Olisi vielä 2
kappaleeksi jäljellä. Seuraavan lähinnä vaan audiopuoli. Bileet! Vittu mopoauto on 8 tyyppiä mukaan, ei mitään, sitten rannoille kauan perseet! Hei, 15 B! Spring break! Woo! Nuoruus ei tule yksin. Ja viimeinen on aika helppo. Jopa itselleen. Tehdään se. Istuu, mutta miettien. Kiitos kaikille. Oikein mahtava yleisö. Kyllä. Siinä vai